Nukutuskello. Joo, nukutuskello. Tai jos ei saa unta, niin sitten niin. Se auttaa siihen. No, Vekotiituksen ehdottomasti paras keksintö oli se, kun hän keksi, että hänestä tulee keksiä. Mm. Koska se alun pitäen oli niin, että me oltiin hänen isosiskojaan. Ja meistä piti tulla keksijöitä. Mm. Ja sitten hän keksi sen meiltä, että hänestä tulee keksiä. Mm. Ja sen jälkeen me haluttiin astronauteiksi. Oliko ne astronautteja? Oli. Ja sen jälkeen kosmonauteiksi. Mm-hmm. Oliko ne kosmonautteja? Oli. Ja, mutta kun me haluttiinkin yhtäkkiä sitten vaan tehdä puutarhahommia. Mm. Niin seuraavaksi Vekotiitus varmaan haluaa sitten olla puutarhuri. Vähän veikkaan, koska hän on aika kova matkimaan meitä. Mm. Niin kuin pikkuveljet yleensä, että eihän ne itse sillä tavalla mitään keksi vaan. Aina keksitään isosiskolta. Mm. Viedään kaikki. Mm. No kyllä täytyy sanoa, että se on tämä viimeisin ja vaarallisin tämä nukutuskello. Se on ylivoimaisesti parhain keksintö, mutta sen kanssa pitää olla varovainen. Ehkä toi nykyisin nukutuskello. Nukutuskello.